No niin, terve, terve. Farming Simulator Club Suomi ja Beksi Modding. Moro. Ruvetaan sitten katselemaan, mitä nyt vihdoinkin saatiin päivitettyä tietoa tonne. Netin puolelle. Ainakaan niin ModHubilla ei näy tällä hetkellä mitään uutta. Mennään sitten katsotaan netin puolelta. Farming Simulatorin viralliset nettisivut kertoo meille seuraavaa. PS4 ja Xbox puolen modeista. Eli ei ole mitään uutta täällä. Ainakaan on vielä päivittynyt, mutta mennään Daily Update. Mods currently in testing console kautta PC. Meillä on täällä ihan mukavan näköinen lista modeja, mitä on nyt testissä konsolipuolelle. Eli löytyy Fertilizing Silo. Okei, Ford Bomberi ja Drygen. Mikähän tuo mahtaa olla? Katsotaan, löytyykö tuota. Googlen kuvahausta. Vai mahtaako olla mappi? Veikkaisin aika joo. Eli se on mappi. Saksa mappi. Siitä ei tällä hetkellä ole mitään tietoa, jos ei ole sitten YouTuben puolella. Tutkitaan se myöhemmin. Mennään seuraavaan. Korale. Nyt ei halua kopioida jostain syystä. No niin. Katsotaan Gorale. Mitä se antaa siitä? Gorale F17, ilmeisesti myös mappi. Okei. Mielenkiintoista. Tää tulee kaikkea muuta, mitä pitäisi, mutta. Tuolla oli F17 Gorale. Eli tosta. Eli kuvat pysyy edelleen samoina. Ei tää niinkö nyt tästä. Eli tuolta löytyy Gorale Farken Chimico, eli se on mappi. Ilmeisesti näyttää tältä. Eli nyt olisi tulossa kaksi, testissä ainakin kaksi mappia. Ja seuraava Farming Legends, se on päivitys. Fliege Large Capacity Shovel. Siinä tulee joku kauha. Onkohan tuosta mitään tarkempaa käsitystä, että mikä mahtaa olla sitten. Tällä hetkellä näissä on toi. Eli se on, tulee siihenkin, sekin on päivitys. Päivitys todennäköisesti, koska toi kauha nyt on meillä jo tuolla. Mitäs mahtaa näistä sitten olla? Voisiko olla? Tai eikö voisi olla?
Voisi ja ei voisi. Mutta joo. Joku lietesysteemi näyttäisi olevan. The West Coastin päivitys. Hecamp-soveli. Ei mennä tonne. Laitaisi kumminkin tuota ihan Google Haun kautta, eikä pistetä tuonne osoitekenttään sitä. Okei. Tulisi ton näköinen kauha. Mahdollisesti. Tuleeko sitten muutakin? Tavaraa, olisiko paketti, jos olisi useampi eri kauhamalli. Mitä nyt näyttäisi olevan, että se on aika hyvästi ainakin oikeata kuvamateriaalia siitä, mutta modikuvamateriaalia ei ole juuri lainkaan. Löytyykö tuolla? Ei löydy mitään. Elikkä tyydytään sitten tähän materiaaliin, mitä nyt on nähtävillä. Se old garage. Shed. CSZ-setti. Päivitys. Stumpgrid. Gridger Rabautsyk. Elikkä tää on siis se Black Sea Moddingin. Stumpkutteri, mitä odotettiin jo viime vuoden puolella tulevaksi, mutta se ei tullu. Elikkä toivotaan, että nää on nyt sitten paremmalla jamalla, elikkä se on siis tämä. Nyt näyttäisi niin siltä, että tämä todennäköisesti on nyt sitten, mitä nyt on toistamiseen testissä, tämä sama kutteri. Niin toivotaan, että tämä nyt tulee, koska tämä on nyt semmoinen erittäin käytännöllinen, hyödyllinen laite. Monikäyttöinen ainakin. Placeable hay ball storage shed. Minkäs näköinen placeable baali varastomme mahdetaan tuolta saada? Onko mitään käytännöllisyyttä koko touhulla, mutta joku tykkää, joku ei. Tässä on vaihtoehtoja aika monta, että oikein tarkkaan nyt sitten osaa sanoa, mikä se näistä mahtaa olla, mutta jos se on placeable, niin se voisi olla, että se on tuommoinen iso varasto. Mut vaihtoehtoja nyt on kumminkin tässä, mitä se voi olla. Varmuudella en mene sanomaan sen kummemmin, että mitä mahtaa tulla, mutta katsotaan simulaattori 17. Eli enää nyt oikeastaan tässä niinku muuttuu kuvat miksikään. Ne nyt on nää, mitä tässä on. Joku näistä.
seuraava. Spectacle Island mappi. Eikö se nyt on 1, 2, 3, 4. Tuonkin viides kartta. Nyt sitten mikä on niinku tähän läjään testissä. Sitten on joku homemade ball traileri. New Bartenshagen kuudes mappi. Mä en muista, mä oon kattonut tämän mapin joskus, mutta nyt en saa niinku päähän, että mikä näköinen mappi mahtaa olla kyseessä. Joten otetaan, tutkitaan toi, mikä täältä nyt sitten löytyy. Eli joo, se oli tää isopeltonen mappi. Taas tosta nyt vähän kuva haulla, eikö se on ton näköinen. Ei välttämättä itse en henkilökohtaisesti tykkää, mut. Miksei? Miksikäs ei ja miksikäs ei? Tää on sit toinen kia, se on sit eri mappeja tuo. Ei jos se niin. Tuossa nyt on kumminkin tuo Bartenshagenin mappi. Oli toi. Tulee Biopetsiltä SP300. Kophy. Sitten tutkitaan, eli niin se on tätä. SP300. Biopelsin tavaroin niin paljon tässä sitten, että jos se on tämä, niin taas päivitys. Se on vaan päivitys tuolle silppurille, tai se on tämä silppuri tässä. Jompsis kumpsis. Ja sitten tulee ITSI Vehicle Back. No en mä sitä halua liikuttaa mihinkään. Otan se ihan rohkeasti siitä mukaan se teksti. Luulisi olevan ITS-lemkkäni, mutta eipä ole. Mm-hmm.
Itensil Vehicle Back 17. Kaikki. Tämä on vähän Fast Mod 17 sivulta. Tänne. Ilmoittaa, ettei löydy. Ei. American Truck. Kuka se? Täältäkään muka. Nyt sit tuota niin. Elikkä tota ei löydy tuolla haulla täältä. Kokeillaan tuota. Mä taas toi ITS-ive pois, niin ITS-vehikle kohaku. No niin. Eli tuota, no tuossa ITS:n ajoneuvopaketti tulee rekkamaan autoa. Toi Helmeri saisi tulla, mutta se ei todennäköisesti kuulu tähän shotsiin. Eli tuossa tota ITS-Lemkenin päkkiä. Tai tietenkin toinen Tatra Phoenix-päkki oli toi. Anteeksi maalaisuuteni, farmarit. ITS Vehicle Back. Noin. Tää nyt ei halua ottaa sitä Google yhtään yhteistyöhalunen mun kanssa tänä päivänä. Ei me nyt tämmösiä haeta täältä. Löytyy sitten tuo 15. Siinä on ITS:n autoja. Joo. No, joka tapauksessa ITS-rekkapaketti tulossa. ITS Crashed Tools. Grassland Tools. Katsotaan mitä se kertoo meille. Kertooko sekään yhtään mitään? Ei tuolla tehdä mitään. Tuota pois. Tuolla. No ei tästäkään kyllä tullut mitään järkevää tietoa nyt sitten. F17. No niin. Tämä oli Crashland Toolsia, mutta.
nyt on paha mennyt sanomaan, että sen ITS sitten oikeastaan hirveästi missään. Mut joo, ITS:n Crashland Toolsia tulossa. Ja Basic Tools. Copy. Siege Basic Tools. Eli tästäkään nyt ei sitten tule oikein niinkö. Tästä ei peaskaa. Mutta joo. Mut jotain löytyy Basic Tools. Ja tuskin tulee toi trattori. Mut. Kyllä nyt jotain. Pientä kivaa, mukavaa, mahtavaa ollaan saamassa. Tällä hetkellä ei nyt voi sanoa aikaa, paikkaa eikä oikein mitään muutakaan, milloin nämä mahtaa ulos tulla. Osa varmaan tällä viikolla, osa ensi viikolla, osa ei varmaan tule koskaan. Mutta. Odotamme innolla, mitä tämä viikko tuo tullessaan modien osalta. Pelaaminen jatkuu siitä huolimatta, tuli modeja tai ei. Näillä mennään, mitä on saatu ja mitä tullaan saatamaan, nimenomaan saatamaan, saamaan. Katsotaan nyt vielä tosta, mikä se olisi, saataisiko me tuohon. Elikkä niin. Piti nyt katsoa vielä toi. Vaihdetaan toi Grassland Tools tonne. Kun tää nyt antoi kerran tollasen, niin. Noin. Taas näin sitten, eli joo, se antaa tämän saman kuvakkeen mitä aikaisemminkin. Sieltä jotain Crashland Toolsia on sitten tulossa, mutta ei pysty niinku sen kummemmin sitten toteamaan, että mitä näistä tulee. Jotain kumminkin. Ja katsotaan vielä toi. It is vehicle back. Jos se nyt antaisi siitä jotain. Niinkö. Parempaa kuvamateriaalia. Okei, no ei oikeastaan sen kummemmin kuvaa tuu parempaa, mutta Farms 15. Hetkinen. Farm 15. Täällä mahtaa olla tuo.
No, tainnutko tuossa on toi FS15 mori tossa. Niin eikö tää oli tää Phoenix Tatra-paketti? Ei toi ollutkaan ITS. Ei se ollutkaan ITS, mutta hiukan samantyyppinen. Hiukan samantyyppinen ratkaisu se on toi ITS:n. Paketti. Vai oliko sen, eikö se on, joo. Eikö se on, joo. Tuokin taas olla Tatra-paketti tuo. Tatra Phoenix 8x8, joo niin on. Mutta aika liki vain tätä luokkaa tuo ITS:n paketti on. Siinä tulee vielä säiliövaunuja lisäksi. Olisiko tossa on ITS paketti paremminkin tämä manni. Niin tulee näyttää aika lailla suurin piirtein tältä. Et siinä on säiliö saa tuplakärryä niin päin pois muuta. Et se on ihan pätevä paketti. Paketti toi. Että semmonen on tämä tarjonta tällä hetkellä ja otetaan koppia niistä sitten kun ne tulee ja varmaan jotakin testivideo tulee sitten jatkossa. Että näihin kuviin ja näihin tunnelmiin jäädään odottelemaan modeja ja palataan kanavalle. Kiitos kaikille katsojille ja kiitos kun katsoitte videon. Jatketaan harjoituksia seuraavan videon parissa sitten ensi kerralla. Eli näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kiitos. Hei.